Yljen kanssa Ruotsiin. Ollaan siis Ylmajaan matkalla. Siellä on huomenna semmoset messut, mihin Skets NY pääsee. Ja me muut ollaan vaan ihan vaan mukana täällä Ylän kanssa pärjätään. Mukana hengessä. Ihan parasta. Miltä näyttää Ruotsi? Näyttää ihan tota mahtavalta eksoottiselta. Nyt tultiin tänne hotelliin ja tää meidän huone on aika kiva. Täällä vähän iltapelaa. No niin, Skets NY:hän olin jo semmosella dinnerillä nytten muitten ulkomaalaisten opiskelijoiden kanssa. Miten sulla meni siellä? No tota, oli vähän haastavaa kommunikoida niiden kanssa, kun ne ei osannut englantia. Siellä Google-kääntäjällä kommunikoitu venäläisten kanssa, mutta siis oli ihan hauskaa ja huomenna lähdetään messuille. Mitä muuta? Sun pää on muuta. MPIL aamupalaa. Mikä tämä on? 6-5. Täällä on niinku kaikkee. Okei, okay, täällä on pannukakkuja. Saa ite tää pannukakkuja. Mones kierros täällä on menossa. Villellä rupii olemaan. Meillä lasketaan. Täällä oli hedelmiä. Ja kaikkea siis pekonia. Siis kaikkea mitä tarvii. Missä me ollaan? Tiedemuseo. Täällä on lapsena sellä. Oli nappi. Me tehtiin papereita itse. Niin, ei toki hienoja. Tää on melkein niinku sydän. Oi. Sieltä tuli minun itse tekemä paperi. Tää on toki pekaa. Kaisala, oliks sä sinne mettäpuolelle hakemassa? Siis joo, mutta tää on vielä vähän hakuissa sitä käyttöä. Mä en pääse pakittaa tänne. Tää on paras paikka ikinä. Mennään nyt messuille. Joo. Visiting company. Tää alku ihan vasta, niin ei oo. Hyvin on mennyt. Hyvin sujuu, mutta menköön. Hyvä. Pitäkää hauskaa. Kiitos. Vielä. Hyvä. Ruokaa. Aurinko paistaa. No niin, joo, sen mekin päästäis. Ei mitään ongelmaa. Ollaan nyt shoppailemassa tässä. Vähän väsyttää, mutta on kivaa. Uudesta ruokaa. Näin me eletään. Ei. Hauskaa on. Minne ollaan lähdössä? Tornio. Onko sä joskus mikä ikään on? Se on tuottanut tulosta meidän koulussa. Me käytiin tuolla Muurametaloilla tutustumassa vähän noihin tehdastiloihin. Ja nyt me ollaan menossa lasertamaan. Se vastaa mulle. Että kyllä. Me otettiin nyt matkamuistoja meidän huoneen numeroon tämmönen. Mä ostin meidän pikkusille tuliesiksi tosiaan karkeja, mitä ei saa muualta kuin Ruotsista. No on ihan sikahyviä. Oho. Ei, ilmi halpaa linksaa. Muutama lava. Puolethan vielä kaupassa. Miten me mennään jos? Pakohuoneeseen räjäyttää pankki. Mikä sen pakohuoneen niin se juttu on, se teema? Kannibaalia. Kaisa, minne huoneeseen sä oot menossa? Vähän nössympään. Ei mennä pankin rystyyn. Oliks kiva pakohuone? Oli kiva pakohuone. Hei, moi! Nyt olis aikaa soppailulle. Vähän rankka reissu ollut, koska meillä ei kummallakaan lähde ääntä enää, mutta tota... Nyt lähtee tai sitten lähekkää. Uuteen nousuun vielä. Tai onko se kuitti vai siis on?
Ei, kyllä ihan kaupallista. Joo, okay. Me ollaan tossa kohdassa menossa. Seuraavaksi pitäis etsiä noi sohvatasot. Sinne ei paitsi oo. Vihe silmää. Meillä oli tehty tänne pari yllätystä. Nyt on käyty ilta saunassa. Ja paluu arkeen on koittanut. Oliko hyvä reissu? Ihan huikku. Ihan sairaan kiva. Mulla on karkkia kilo yli! Tai siis yli kilo. Sanotaanko se luulee vai luulee on? Luulee, en mä tiedä. Keskiviikko on hyvä fiilis. Hyvä fiilis, keskiviikko. Syöt sitä. Hauskaa. Musta on hyvää tunnelua.